Päivää ja tervetuloa taas seuraamaan pitkittynyttä mopoikkea. Tässä jaksossa käydään testaamassa erikoisessa luotettavuutta tämmöisessä mopojen luotettavuustestiajossa. Facebookista löytyy tämmönen sivu, missä on tietoa tästä tapahtumasta. Eli tämä on siis kilpailu, missä ajetaan mopolla 4 tuntia rattaa ympäri. Ja siinä voittaa se, kuka ajaa eniten kierroksia. Ja se tulee olemaan kyllä tämmöiselle viritetylle mopolle aika kovaa koitos. Nytten tässä minun moottorissa on se teho-alue semmonen niinkö 11 000–14 000 kierrosta. Niin siinä kun se huutaa 4 tuntia, niin kyllä ihmettelee suuresti, jos se kestää loppuun asti. Ja tässä kilpailussa on vaan yksi sääntö, että kuutiotilavuus on enintään 60 kuutiota 2-tahtisella ja 110 4-tahtisella. Kaikenlainen rakentelu ja osien muokkaus on sallittua ja jopa toivottavaa. Eli minun ompelukunnasta sulatettu sylinteri, niin se on hyvinkin sallittu. Kaikenlainen moottorin ahtaminen on myös täysin sallittua. Mutta tietääkseni kellään ei ole vielä turpoa siellä. Sitten tässä on 6 eri luokkaa ja erikoisessa menee tähän 6. luokkaan. Ja rata, missä ajetaan, on tämä Jurvan Botniaringi. Eli ihan oikea kilparata. Niin, nyt ollaan tässä kisapaikalla. Aika paljon jo ehtinyt värkätä tässä. Ei ole ehtinyt kuvata. Mutta nyt viimeisimpänä hommana piti asentaa tää mittarista. Mä vielä sitä 6 aamulla säätin ja nyt ainakin tuo kierroslukumittari näytti toimiva. Mutta nopeus ei välttämättä toimi. Ja nyt laitetaan vielä pitemmät väliin. Laitetaan 13 etuotas. Se meni tuolla 12, sillä meni se 128. Ja sitten muutenkin, että pystyy ajan pienemmillä kierroksilla, niin mä laitan pitemmät välit. Sitten mä lähdin ekalle testikierrokselle. Aluksi vaan köröttelin, kun en tiennyt yhtään, että miten se käyttäytyy. Ja sitten mä yritin katsoa noita mittareita, että nouseeko se pakokaasun lämpötila liian ylös. Ja sitten selvisi, että tuo mun mittaristo on lähes turha. Ja minähän tietenkin unohdin värittää nuo numerotkin siitä. Mutta tuo kierroslukumittari toimii jotenkin. Ja nopeusmittari ei toimi yhtään. Se on tommonen aika optimistinen, että se tahtoo mennä tonne täysille 140 koko ajan. Ja pakokaasun lämpömittari toimi, mutta se lämpötila oli niin matala, että tuo viisari ei edes värähtänyt. Se oli joku 350 astetta tuossa testikierroksella. Eli nyt kun se pakokaasun lämpötila oli se alle 400, niin se kertoo siitä, että se kone käy tosi rikkaalla. Mutta koska siinä on semmonen kiinalainen anturi ja no mä oon tehnyt tuon mittarinkin vielä itse, niin mä en sitten luottanut siihen. Minusta tuntui niinkö tossa se tehoalue tuntui siltä, miltä se yleensä tuntuu, jos se käy laihalla. Niin sitten mä päätin pelata varman päälle ja tuon testikierroksen jälkeen vaihtoin vielä isomman suuttimen. Ja sitten tuo moottori tuntui toimivan ihan hyvin. Oikeastaan mitään ongelmia ei ollut tässä vaiheessa vielä havaittavissa. Ja sitten alkoi se varsinainen kilpailu. Mulla siinä varikolla, mä viime hetkessä huomasin, että mulla on vielä jarrukahava löysällä. Niin kaikki muut siinä jo lähti ajamaan. Minä kiristin vielä jarrukahavaa.
onneksi huomasin ajoissa sen kuitenkin. Ja pääsin sitten aloittamaan Jouko Hänniltä. Ja alkuun tuli hyvinkin positiivinen yllätys, että erikoisessa saan tehua vaikka muille jakka. Singeri henki tikittää sillä sylinterissä niinkö mikäkin. Mutta sitten muut kisa tulee ongelmia, ei vaan uskalla ajaa kovin lujaa niihin. Niin siinähän minä sitten jäin nopeimmille aika pahasti. Monella oli se pidalotisylinteri kiinni, niin tästä tuli aika jännä nähdä, että kuinka tehokas tää minun mopo oikeesti on. Ja kyllä mä suoralla sain kaikkia pidalotteja kiinni. Sen pitäisi olla periaatteessa kaupan tehokkaan 50-kuutioinen pytty. Kyllä minä tässä vaiheessa alkoin olla jo melko ylympiä ompelukonepytystä. Racingilla oli Aprilia RS ja tietääkseni siinä oli viilattu Malossi MHR-pytty. Ja sekään ei pärjää ompelukoneille. Tosi sitten mä huomasin, että minä en pärjännyt mutkassa skootterille.
oli mutkia. Muuten olisin voittanut. Mutta sitten tuli ensimmäinen ongelma ja piti mennä varikolle. Ramppaa sormet ja selän. Pitää levähtää vähän. Hyvin se kulkee, mutta kuski ei kestä. Jaa. Sormet kramppaa hirveän pahasti. Eli mulla rupesi sen tärinän takia menemään kytkinkäsiin tunnottomaksi. Ei pystynyt oikeastaan ollenkaan enää painamaan kytkintä siinä lopussa. Ja sitä tärinää ei aluksi huomannut ollenkaan, mutta sitten kun puoli tuntia ajoin, niin se alkoi vaikuttamaan. Ja tuo oli oikeastaan kaikkein pahin ongelma tuossa ajossa. Sitten selkä meni kans. Siinä joutui välillä tekemään semmosia epätoivoisia venytysliikkeitä. Pitäis olla vähän pehmeämpi penkki kuin retkipatja. Mä pittiin vartin tauon ja sitten lähdin taas ajamaan. Ja tässä vaiheessa oli selvä, että en pääse mihinkään sijoituksille. Mutta eipä se haitannut yhtään. Mopo kulki todella hyvin ja Ano suoralla oli mahtava päästellä täysiä. Sitten mä Ano suorilla yritin ohittaa noita pidaalotteja. Kyllä näyttää siltä, että yhdessäkään pidaalotissa ei ollut yli 15 heppaa tehua. Vaikka sen pitäisi olla semmonen pytty, mistä pitäisi ihan kohtuulla saada 20 heppaa kuulemma.
piti taas mennä varikolle. Tuo lähetin, mikä laskee kierroksia, niin se ei jostain syystä toiminut. Vaihdettiin siihen uusia ja pääsi sitten taas jatkamaan. Tässä vaiheessa mittaristo oli lakannut kokonaan toimimasta. Toinen ongelma siinä oli se, että se oli liian alhaalla. Vaikka se olisi toiminut, niin sitä oli hankala kattua. Siinä on paranneltavaa ensi vuodelle. Ja sitten tapahtui hajoaminen. Yritin vaihtaa vaihetta, niin vaihepoli olikin kadonnut jalan alta. Se oli jumissa nelosvaihteella ja piti köröitellä varikolle. Tässä on kaasupohjoisa ja se justiinsa jaksaa mennä ilmatta hyytyy. Hajosi. Tuosta tipahti tappi Tuossa oli semmonen akselitappi, mikä oli mutterilla kiinni. Ja justiinsa siihen mutteriin mä olin unohtanut laittaa kierrelukitetta, kun se oli piilossa. Eli siinä taas näki, että se tärinä on pahin vihollinen. Se ainoa paikka, mikä saattoi löystyä, niin se löystyi. Mutta sitten alkoi patenttikorjaukset. Sain korjattua. Laitoin tämmöstä messinkisimmiä tonne. Siinä on 10 millin pultti, mutta siinä oli pari milliä väliä. Mutta nyt siellä on se simmi, niin sitten tämmönen väärällä kierteellä oleva lukkomutteri väkisin väänsi se siinä. Sanois, että toimii yhtä hyvin mitä aikaisemmin. Ja sitten ensimmäinen tankkaus melkein 2 tunnin jälkeen. Sitten mä koitin situa tuohon kahvaan tommosen kuminauhan, jos se olisi vähän vaimentanut sitä tärinää. Käsi puutui edelleen, mutta mä yritin välttää sitä kytkimen käyttämistä. Kyllä välillä rusahteli se vaihteisto siihen malliin, että varmaan tulee metallislippua ulos. Yksi oli, kelle ei pärjännyt tehoissa mitenkään. Se oli tuo keltainen RK-timi S. Sillä on tosin 60-kuutioinen moottori.
Mutta toisaalta se on ilmajäähytteinen ja sekin on tehnyt itse sylinteri. Ja se meni ylivoimaisesti kovinta kyytiä. Mutta harmi kyllä, sillä oli kiinalainen PV:n kampiakseli, niin se ei kestänyt kyysää ja hajosi puoli tuntia ennen loppua. Minun paras kierrosaika oli minuutti 49 sekuntia. Ja tässä vaiheessa nopeimmat oli ajanut jo yli 100 kierrosta. Minulla taisi olla vain joku 60. Ja kilpailun voittajan paras aika oli minuutti 41 sekuntia. Ja kaikista nopein kierrosaika oli Etukeno Racing minuutti 35 sekuntia. Ja itsestä tuntui, että jos tuota ajomukavuutta saisi parannettua, että se ei tärisis. Ja sitten jos olisi helpompi vaihtaa vaihetta ja sitten vielä harjoittelisi tuota mutka-ajoa, niin saisi kyllä parannettua aika huomattavasti. Kyllä se nopeus noissa kaarteissa on tärkeä, vaikka suoralla pääsisikin lujia. Ja olin kyllä todella yllättynyt, että se moottori kesti näinkin hyvin. Siinä on siis edelleen se Stake 6 kampiakseli, mikä on ollut nyt jonkun 5 vuotta. Ja sillä on tehty kaikki huuatukset tähän asti. Ja sitten siinä on se käytetty mäntä, mikä on ollut nyt 3 vauhtipäivillä. Ja se on leikannut 2 kiinni ja mä oon aina hionnut sen kuntoon. Laittanut vaan uuden männänrenkaan. Mutta niin siinä sitten kuitenkin kävi, että mä yhtäkkiä huomasin, että se ei enää jaksakaan oikein vettä. Se rupesi hyytymään. Sitten se vielä viimeisillä voimilla jaksoi mennä varikolle. Se oli vielä tuossa varikkosuoralla käynnissä, mutta se justiinsa tohon teltalle sammu. Se vissiin hajous. Hajous. Ei kule enää. Ei ollut enää tehua. Mutta hyvin kyllä ihan viimeinen kerros ennen kuin se alkoi hyytymään, niin oli kyllä tosi hyvin mennyt. No niin, Jurvan kisasta on nyt palattu. Ja nyt ollaan taas tällä vaikutuspajalla. Ja niinhän siinä kävi, että se ei kestänyt ehejänä loppuun asti. Sylinteri on irrotettu. Ja täällä on ruumis. No itse asiassa tää on yllättävänkin eheä, mutta männänrengas on mennyt 2 kohtaa poikki. Tai tästä katkoksen kohdalta on niinku ainakin toinen pää on, joku 2 milliä on katkennut tuosta päästä. Ja sitten täältä pakoaukon vierestä, tuosta pakoaukon vierestä on katkennut tuo rengas ja se on jäänyt jummiin tonne. Mutta kyllä tuo silti ylitti odotukset ihan reilusti. Siinä taas niinkö käyntiaikaa tulla tuolle moottorille melkein 2 tuntia. Mä olin siinä yhteensä varmaan 40 minuuttia tauolla. Ja sitten kun se hajosi, niin siinä oli kulunut sitä kilpailua joku 2,5 tuntia. Ja paras juttu siellä kisassa oli se, että tässä oli tehua.
Mä luulen, että tää oli toiseksi tehokkain mopo siellä kisassa. Se oli vaan se RK-tiimi S, missä oli muutenkin 60-kuutioinen moottori, niin se oli kyllä tehokkaampi. Mutta siellä oli monta niitä, joilla oli se Pidalutin pytty, mikä pitäisi olla se NS20 hevosvoiman pytty. Niin nekin jäi taakse siinä suorilla, mutta eipä sitä sitten mutkassa mahtanut mitään. En mä uskaltanut ajaa niihin mutkiin kovin lujaa. Mutta se pitää varmaan käydä harjoittelemassa jossakin. Mä en ollut niin ollenkaan harjoitellut mitään rata-ajoa tällä. Suoraan vaan ajanut ees taas sitä vauhtipäivien kiitorotta. Ja siellähän oli niillä nopeimmilla sliksikumit, niin niillä nyt varmaan uskaltaa luottaa paljon enemmän siinä mutkassa. Tässähän on tämmönen 18 tuommoinen rengas, tai joku Bridgestone. Ei tämäkään ole mikään ihan halapa kumi, mutta eihän tämä nyt tietenkään mikään sliksi ole. Mutta ainakin mitä mä kattelin, niin ei saa mistään 18 tuommoisia sliksejä, siis sellaisia kappeita. Niin mä saatan vaihtaa tähän 17 tuommoisen vante ja sitten siihen 17 tuommoinen sliksi. Mutta en kyllä sitten tiedä, onko tää ajoasentokin ihan niinkö, että se ei toimi ollenkaan. Siinä pitäisi olla ehkä pystympi ajoasento. Suorillahan tää on hyvä. Tässä on oikeastaan tosi hyvä maata tässä tankin päällä. Mutta sitten tässä oli yksi tosi paha ongelma. Vaikka tuo moottori olisikin kestänyt, niin mä en oo siltikään pärjännyt kovin hyvin. Koska mulla puutu käjet tässä niin ihan totaalisesti. En oo ihan varma, johtuuko se sitten moottorin tärinästä vai jostakin muusta. Mutta kyllä nämä tangot tärisee aika paljon. Mutta mulla alkoi niin käjet kramppaamaan niin paljon, että ei saanut, meni jotenkin sormet lukkoon, että ei pystynyt painamaan enää kytkintä. Ja sitten se loppumatka mä ajoin ilman kytkintä. Mä niin pystyin jonkun vähän yli puoli tuntia ajamaan sen alun jälkeen silleen normaalisti. Mutta sitten se oli niin paha, että oli pakko tulla tauolle. Eli se ongelma pitää ratkaista jotenkin. Tuossa moottorissa on varmaan joku se tärisee enemmän kuin mitä sen pitäisi. Se ei varmaan ole suora se kampiakseli. Mutta mä oon jo suunnitellut semmosen modifikaation, että mä teen siihen kumipuslilla tuon moottorin kiinnityksen. Mulla on tässä tämmösiä kumipuslia. Ja sitten tämmösiä alumiinisia holkkeja. Niin nämä holkit tulee tonne pusla sisään. Ja sitten mä teen raavasta semmoset kiinnikkeet, mihin saa sen puslan kiinni. Ja sitten kun se on kumilla eristetty tää moottori, niin sen luulisi vähentävän paljon sitä tärinää. Ja tosiaan, niin kuin mä veikkasinkin ennen sitä kissaan lähtöä, että se tarina on vihollinen numero 1, niin tässä ei mikään muu hejonnut tarinasta, mutta sitten täällä oli yksi pultti, johon mä olin unohtanut pistää sen kierrelukittajan ja lukkoprikaan. Se oli tämä vaahepolokimen akselitappi. Niin tästä tippui se tappi irti. Sitten tää lähti irti tää puli. Ja sitten mä onnistuin korjaamaan sen, mutta tämä meni niin vielä huonompaan asentoon, mitä se oli. Siinä loppuvaiheessa oli ihan tuskaa vaihteiden vaihtaminen. Oli niin jalaka jumissa täällä alla ja se oli tosi vaikea saada ylöspäin. Ja tämä ei toimi ollenkaan tämä mun systeemi. Se on huono, että tämä akselipiste on tuossa. Se pitää muuttaa, että se poli on niin tällä lailla näin. Ja tämäkin oli semmonen, että se hiasti tosi paljon sitä ajua. Mulla saattoi välillä käydä silleen, että ei saanut pienemmälle vaihteelle, niin sitten se hyytyi johonkin mutkaan. Ja sitten kun toi ei kestänyt tuo männärengas, niin mä oon vähän ihmetytty, että miksi se ei kestänyt. Ja tänne sylinteriin on tullut niin pieniä naarmuja tuohon pakoaukon yläpuolelle. Ja sitten siinä on semmonen pieni kolo, se männärengas jotenkin hakannut siellä. Ja mä luulen, että se syy siihen hajoamiseen on se, että mä aikaisemmin menin niin keventämään noita pakoaukon välisiltoja. Kun siihen oli tullut semmosia jälkiä, että se mäntä yrittää leikata kiinni noista välisilloista. Mutta se johtui siitä, että mulla oli liian isot nuo välisillat. Ne oli liian pitkällä tällä pakokonausa. Niin ne sen takia kuumeni liikaa ja sitten laajeni tonne sylinteriin. Niin mä ihan turhaan kevensin niitä. Ja nyt sen takia se pullistui se männärengas tonne pakoaukkoon liikaa. Se oli hakannut tuon lisäpaon yläreunaan.
Eli seuraavaksi mä porraan tuo sylinteri isommaksi. Mulla on tässä uusi parikitin mäntä siihen. Tää on niinku 40,75. Tämä on puoli milliä isompi. Niin sillä pitäisi ratketa se kestävyysongelma. Ja sitten mä vaihan tuohon uuden kampiakseli, niin jos se auttaisi niihin tärinoihin kanssa. Ja sitten tämä mun ilmaohjaaja meni näköjään aika niinkö salonkin kelvottomaksi. Tämä on ihan kuprulla. Se oli siinä automatkan aikana imennyt vettä se pahavi. Tämähän ei ole tietenkään mikään ihme, mutta kun mä pistin sitä hartsia tähän, niin mä luulin, että se hartsi olisi pitänyt sen kasassa. Mutta eipä se pidä. Mutta tämä kuitenkin prototyyppinä toimi tosi hyvin tää ilmaohjaaja. Siinä pysytään nesteenlämpö alle 40 koko ajan. Ja sitten kun mulla oli täällä tää pakokaasun lämpömittari, niin no se mun mittaristo toimi niin kehnosti, että en mä oikein nähnyt sitä. Mutta minusta se oli alle 400 koko ajan. Elikkä tuo varmaan kävi rikkaalla tuo moottori. Mutta mä antoin tahallaan olla se sillään, kun se on se perusleipomiskuumottelu. Halusin varmistaa, että se ei leivo kiinni, niin se oli varmaan hirveän rikkaalla. Mutta tuosta pakokaasun-lämpötilasta tulee nyt uusi juttu. Nyt me ollaan seuraamaan sitä lämpötilaa niissä tehomittauksissa. Kun sen avulla pitäisi pystyä säätämään ne seokset kohille. Ja sitten siitä pystyy katsomaan, että onko se niinkö, jos tekee jotakin muutoksia, niin sitten jos se lämpötila muuttuu, niin sitten siitä tietää, että niitä ei voi verrata niitä tehomittauksia. Se pitää aina säätää samalle kohtaa se lämpötila, että niitä pystyy vertaamaan. Eli hitaasti ja tuskaisesti mennään kohti 20 hepaan tavoitetta. Kyllä mulla on semmonen melko orastava tunne. Ei ole vahava tunne, mutta kumminkin joku tunne on, että ensi vuonna saattaisi mennä vaikka 18 heppaa rikki. Ja nyt näytä mikä on ratkaisu avain. Eli täällä minulla on Honda CR80 Crossin läppärunko. Ja sillä hollantilaisella Rossemilla se on muokannut tämän niihin derpin lohkoihin. Ja sillä on kuulemma heittämällä yli 20 heppaa. Niin nyt mä luulen, että tämän täytyy olla se syy. Mä en keksi oikein mitään muuta järkevää syytä kuin tämä, että miten se on saanut heittämällä yli 20 ja käyttänyt jotakin viilattua derpin vakiopyttyä. Niin tämä menee sitten tuonne kiinni. Sitähän ei suoraan saa mitenkään, mutta jyrsintää ja epoksia, niin kyllä se sinne jotenkin menee. Ja tämä on oikeastaan, niin viimeinen toivo. No sitten on vielä semmonen, että laittaa tankkiin nitrometaania. Mutta en tiedä uskaltaako siihen sentään lähteä. Mutta ei tämä tilanne ole silti epätoivoinen ollenkaan, koska nyt tähän mulla on kuitenkin yli 15 heppaa. Eli vielä se 4,7. Kyllä se ehkä jollain ilivellä onnistuu. Ja sitten kun mulla on tässä nämä mun uudet sylinterit. Mannerheimi. Sitten on Kekkonen. Ja Ryti. Niin mun pitää porata nämäkin isommaksi, koska näissäkin on ongelmia. Tässä Rytissä hajoaa se männärengas samalla tavalla, luultavasti samasta syystä. Kun mä oon hionut nuo välisillat tonne niin sisäänpäin, niin se on oikeasti turha homma ja se sen takia pullistuu se männärengas tonne. Ja sitä ei pysty mitenkään muuten korjaamaan kuin porraamalla tuo isommaksi. Ja sitten tätä Mannerheimiähän mä testasin jo aika paljonkin. Ja tää oli huono. Tässä oli vaan semmonen hirveän kapea piikki. Ja se ei niinku oikein muuten toiminut. Siinä piikin kohdalla siinä oli se 14 heppaa. Mutta se oli niin kapealla alueella, että ei tämä ole hyvä. Mutta mä oon ehkä keksinyt mistä se johtuu. Ja se on se, että nuo on vaan liian lähellä nuo huuhteluaukot tuota isoa pakoaukkua. Tuo A-huhtelun reuna on ihan liian lähellä tuota keskiakkua. Niin luultavasti se vaan vettää tuosta sitä seosta tonne pakkoon. Mutta sitten siinä kaikista parhaalla tehoalueella, niin silloin siinä on semmonen jonkinlainen rykäsy. Niin tähän mä kokeilen laittaa epoksia tuohon A-huhteluun. Katsotaan vaikuttaako. Kovasti uskoo, että vaikuttaa, mutta eipä se varmaan vaikuta. Ja näissä on aivan kauhea työ. Pitää porata ja tehdä kaikki parannukset viilailla. Tätä Kekkosta ei ole vielä niin alakunkaan koneistettu.
Mutta kyllähän se on mahdollista, että sitten kun nämä saa toimimaan oikein niin, ja testattua kunnolla, niin näistäkin saattaa tulla sitten se ultimaattinen läpimurto. Joo, ja jos jollain on kokemusta niin rata-ajosta moottoripyörällä, niin mulla kiinnostaisi tietää, että mikä niissä, niin kuin, mitkä ominaisuudet tekee sitä pyörästä nopean siinä radalla. Että millainen painojakauma siinä olisi paras ja miten tämä ajoasento vaikuttaa. Että pitäisikö se olla enemmän pysty se ajoasento. Jos se on kovin pysty, niin sitten taas ilmavastus lisääntyy. Ja sitten mä oon miettinyt näitä renkaita, kun periaatteessahan tämä mopo on tosi kevyt. Tää on niin alle 70 kiloa painaa. Niin onko niistä slikseistä kumminkaan niin kauheata hyötyä, koska joku 1000-kuutioinen ratapyörä, niin sehän painaa varmaan joku 170 kiloa. Niin siinä nyt tarvitaankin sitä pitua ihan eri tavalla. Ja sitten olisiko hyötyä, että jos koettaisiin panostaa tähän takajoositukseen. Nyt tähän tasaan tämmöiset mahtavat pappatunturin kepit. Ne on niin sellaiset, että jos ajaa ison kiveen päältä, niin silloin nämä pikkusen joustaa, mutta muuten tuntuu, että se olisi sama kuin tässä olisi joku puupalikka. Mutta sekin on semmoinen juttu, että siihen saa hirveästi aikaa menemään, kun rupeaa tuonne sovittaa jonkun kalliin takajousen. Niin se olisi hyvä tietää, että kuinka paljon hyötyä sitten periaatteessa on. Ja tosiaan varmaan yleisin kommentti tästä moposta on, että vaihda tämä tankki pienemmäksi. Mutta nyt tästä isosta tankista oli hyötyä. Tähän menee siis niin joku 8 litraa bensaa. En kyllä mitään, että kuinka paljon se kulutti. Kyllä siinä tuli varalta aina laatettua lisää sinne. Mutta kyllä mä luulen, että tällä pystyisi ajamaan melkein sen 2 tuntia yhdellä tankilla. Musta tuntuu, että siinä videolla tämä tankki näyttää paljon isommalta, mitä se oikeasti on. Tätä on niin tommonen kämmenen kokoinen tuosta. Ja siksihän tää on tämmönen hirveän pitkä, että siinä pystyy makkaamaan päällä. Tällä ilman tuota tankkia ei pystyisi mitenkään ajamaan, kun siinä tulee ihan liikaa painoa käsille. Mutta se mikä tässä on huono, niin tää on liian leviä. Siihen olisi riittänyt paljon kapiampikin. Mutta minä nyt en tuota muuta, kun se toimii. Oli niin iso työ tehdä tuo tankki. No niin, olisiko se siinä kommentit Jurva-ajosta? Täytyy kyllä kehua tapahtumaa, että oli hyvin järjestetty. Ja erittäin hauskaa oli. Se sujuu paljon paremmin, mitä mä ootin. Nyt mulla on jo ajatukset mennyt siihen, että sen tehon lisäämisen lisäksi niin halutaan tehdä tästä semmonen nopea ratapeli. Kyllähän se oli siistiä vettää siinä radalla lujia. Vielä kun pääsis niistä mutkista läpi jotakin 100, niin osa se hieno. No niin, kiitos kun katsoit Mopomanian tämänkertaisen jakson ja jatketaan seuraavassa osassa.